Millä mielellä lähdette viimeiseen kilpailuun tarvasta vastaan? Taistelun mielellä ja suoraan sanottuna selkään antamaan. Kyllä. Kyllä me ollaan päätetty, että nyt Tarvas kärsii siitä ylimielisyydestä ja kaikesta, mitä ne on meihin kohdistanut. Me näytetään niille. Niin nyt on aika voittaa viimeistä. No, nyt on hyvä aika voittaa, joo, ja viimeinen mahdollisuus, sanotaanko näin. Ja eikä me varmasti anneta sitä niin kuin kovin helpolla, eikä anneta kapperiksi. Mikä on Henri sun mielestä kukaan vahvuus? Kukaan vahvuus on kyllä semmoinen tietynlainen periksi antamattomuus, että kyllä se on nähty tuolla ensimmäistä kisassa lähti, kun se pyöri alla sitä rinnettä sokkona. Mä katsoin, että huhu, että on tytöllä sisua, että kyllä se on edelleen näkynyt kukasta. Ja mikä on kukka sinun mielestä Henrin vahvuus? No mä olen aina ollut sitä mieltä, että Henri on sellainen taistelija loppuun asti, että ikinä ei ole Henri antanut missään niin kuin periksi, että ja Henri on voinut silleen luottaa kaikissa tehtävissä, että koskaan Henri ei ole pettänyt meidän joukkuetta missään tehtävässä. Että aina semmoinen luotto, että se Hena pärjää kyllä. Kiitos. No mitäs teidän kapteeni? Hän herännyt jo tähän kilpailuun. Se on sellainen tosiaankin vähän otso, että se on sillä tavalla unessa kytee semmonen niinku, että sit tässä kisassa niin se nukkuva karhu sitten herää, että yleensähän se on aika vaarallista herättää nukkuvaa karhua, että nyt se sitten tapahtuu, napsahtaa. Löytyykö teiltä joukkueena tarpeeksi tahtoa lyödä Tarvas? Kyllä tässä joukkueessa on tahto lyödä Tarvas ja se vaan kasvaa koko ajan. Ja että nämä tappiot käännetään nyt meille vahvuudeksi ja taistelutahdoksi voittaa Tarvas. Niin tänään tulee voittaa? Tänään Tarvas saa turpiin isän kädestä. Otson kädestä. Tassusta. Joukkueet ovat harjoitelleet 24 päivää kilpailemista ja joukkuehengen luomista. Tänään Otsolla ja Tarvaksella on todellinen näytön paikka, kun he aloittavat 2 päivää kestävän viimeisen joukkuekilpailun. Muista katsoa suuri seikkailu kello 22.30.